Moro! Nyt ollaan jatkamassa tätä meidän Minecraft Survivaalia. Ja kuten muistatte viime jakson, jos olette kattonut sen edes, niin me löydettiin oikeasti 3 fucking temppeliä ja 1 kylä. Niin siis kattokaa oikeasti tätä kamaa. 3 timanttia! 3 motherfucking timanttia oikeesti niinku. What the fuck? Ne hakku. Mä tiedän. What the päästäkää nyt. Pong dance. Eiku niin tästähän mä voin hakata näitä tyyppejä ja zombeja. Hitto kun ei oo sänkyä. Mä voisin nukkua tän yön. Voisin itse asiassa lähteä vaan ihan huvin vuoksi vaan tuon se viereisen asuntoon, koska siellä on. Täällä on oikeas aakut niin pimeetä. Hitto täällä ei näe mitään. En näe minäkään edes. Sitten te ette kumminkaan näe mitään siellä. Mitä? Hitto mä saan paljon tavaraa tästä. Hitto mä oikeesti saisin tästä paljon tavaraa. En mä jaksa nyt vielä tehdä mitään. Mä lähden nyt. What the fuck is that? Mitä vittu toi oli, mut aivan sama. Vittu siis. Mä olin silleen niinku. Sori. Mä otan tosta tolla tavalla vähän tilaa, että mä voin hakata tästä näin ihan normaalilla kädellä. Mut silti siis oikeasti. What the fuck? Siis. Mun aivot niinku meinaa räjähtää. Niinku. Siis. Kattokaa oikeasti tätä. Tää on tällainen. Tuo oli siis noin iso. Vieläpä myös. Ja sitten kattokaa. Temppeli. Missäpäs muualla olisi seuraava temppeli. Oh fuck no. Ei vittu. Joo. Tässä oli tää mun niinku. Mä en aio enää olla täällä paikassa. Mä aion niinku lähteä. Mut silti siis. Oiskohan täällä mitään sellaista niinku hyvää paikkaa, missä niinku voisi saada puuta edes vähän. Syödään vaikka rottiflissiä nyt vähän. Hitto. Aivan sama. Ei kiinnostais enempää. What the fuck? Aivan sama. Jatketaan silti nyt. Mites tuolla? Onko siellä puuta? Halleluja, löysin puuvuoren. Joo, vuoren, jonka päällä on niinku savannipuita. Okei. Vittu läpi ei pääse melkein. What the fuck is that place? Mitä vittua tuolla? Hieno puu. Ei oo. Mitäs te 2 siinä yritätte? Älkää yrittäkään. Aivan sama. Noniin. Nyt saadaan vähänkin puuta tästä näin. Hakataan niinku 2 puuta maahan. Noniin. Sitten seuraava puu. Kuka on seuraava uurimme? Tuo tuolla. Juuri tuo. Siinä jota päin me tulen. Tämä. Sori jos mä puhun näin hiljaa. Pitää olla varovainen, koska
voi säikähtää. Tarkoitin juuri teitä katsojia. Te voitte säikähtää, jos mä puhun näin kovaa. Ei mä edes puhu kovaa. Noniin. Nyt tulisi vihdoin liikutetaan puuta. Sitten tehdään niinku crafting table. Laitetaan crafting table tässä maahan. Sitten tehdään kaikista näistä näissä keppejä. Keppejä tarvitsee aina paljon. Ja yksi tikku saadaan. Mä tein vähän liikaa tikkuja ehkä. En ole varma. Mutta sitten olisiko vaikka tosta timanttimiekka vai timanttihakku? Mä teen timanttihakun, koska se on käytännöllisempi. Sitten mä teen yhden miekan. Timanttihakku. Siis mitä aivan sama. Sitten mä teen tosta tollasen. Sitten mä teen tollasen. Mitäs vittua? Sainkö minä sen? Kyllä minä sen sain. Hyvä. Sitten voisin tehdä... minä siellä. Onko mulla kultanuetteja? Ei ole. En haluaisikaan. Voisin tehdä tästä näin kirveen. Joo, kirves on ihan tarpeeksi hyvä. Iron Swordi voisi tehdä toisen. Loppuuko multa rauta nyt? Ei se nyt voi loppua. No, tehdään sitten vielä näin. Tästä tällä hetkellä. Tähän alkuun kannattaa tehdä nyt tästä niinku armorit, koska edes jotkut armorit. Mut silti nyt on siis chika. Ihan normi chika. Tää kullan väri sopii tähän. Chika. Kellertävä. Sori. Bone dance. Bone dance. Tästä näin. Tämä tulee kirves. Ja tähän voisi tulla niinku leipää. No niin. Tuli tästä kyllä ihan hyvä tällainen. Bone dance. Where is it? Missä on edes sitä? Mennään vaikka sitten. Oho, leipää pitää syödä. Sori, mun imitaatio. Joo, tähän voisi laittaa itse asiassa tätä näin rottenfleshia, koska sitä kannattaa nyt syödä, kun sitä on paljon. Se menee kohta vanhaksi. Jos tajusitte vitsin, niin se oli sen takia mä sanoin ton vitsin, että koska se on jo vanhaa rottenflesh. Koska rottenflesh. Ette varmaan tajunneet mitään, koska sitten saa teosta. Tuolla on laavaa. Sitähän se oli laavaa. Niin, mennäänpä se tukkimaan se laava. What the fuck? Ei. Oi saatana. No niin. Ai niin, mulla pitää olla sitä jotain tällaista näin. Mä menen tästä sillan ylitte. Nyt pitää olla varovainen. Siemaus hulluutta. Näin. Lähteekö tämä kokonaan pois? Tämä on vaarallinen. Kyllähän se näyttää lähtevän. Hus. Helvettiin siitä. Joo. Tuossa ollaan, paitsi jos mä tipahan yhtäkkiä siihen laavaa ja kuolen siihen.
pelätään vähän Minecraftia silti. Jos ette huomaa mikä peli on. Jos luulette joskin Minecraftin... Miksi mä selitän tällaista paskaa? Sori. Lampaita. En oo huomannut pitkään aikaan lampaita, niin hakataan nyt lampaita, että mä saan kohta. Hiiltä. Hiiltä on hyvin paljon. Minä tykkään hiilestä, koska hiiltä ei voi koskaan olla liikaa. Eikä liian vähän. Sitä ei saa olla koskaan liian vähän. Minecrafti. Sori. Lammas. Sitten saan kohta sitten viimeisen. Tuossa on viimeinen palanen sitä sänkyä. Saatana tänne. Saatana. Hehehe. What the fuck? Apua. Apua, se on täällä! Tiedättekö mikä täällä on pelottavaa? Se on lehmä on täällä. No nythän alkaa sopivasti tulla yö kautta ilta. Niin miksi mä sanon ilta? Nyt on ilta tällä hetkellä Minecraftissa. Hakkataan puun paskaksi ja sitten aloitetaan. Lopetetaan video. Tähän näin. Mutta silti nätti auringonlasku, 3 jänistä. Jos tykkäsit videosta ja haluat lisää Hunger Gamesia ja jotain muuta, tykätkää tai tilatkaa. Niin, minä olin Dinnerbone ja tässä oli auringonlasku.